ensimmäinen kappale tässä on semmoinen kuin Sytytä lukulamppu. Ja tässä puhutaan muun muassa siitä, että mitenkä on tärkeää, että ihmiset lukee itse Raamattua, mutta että kuitenkin joitakin niin kuin Raamatun kohtia ymmärtääkseen ihmiset tarvii kyllä sitten myös muiden apua ja tutkijoiden apua. Ja puhutaan eksegeesistä ja eksegetiikasta ja sanotaan, että siinä on niin kuin se tärkeä ajatus on siinä, että koitetaan selittää, että mitä se Raamattu tarkoitti sitten niille ihmisille, joille se oli kirjoitettu. Raamattu on vanha kirja, niin mitä se tarkoitti sitten erityisesti sille yleisölle, joka sen ensimmäisen kerran kuuli. Ja sitten yritetään poistaa vähän sitä ennakkoluuloa jotenkin sitä kohtaa, että Raamattu olisi mahdottoman vaikea, että kyllähän vaikkapa tosiaan Potterissa tai Tolkienissa, siis J.K. Rowlingin kirjoissa tai J.R.R. Tolkienin kirjoissa on paljon vaikeita nimiä ja ne on paksuja. Ja sitten on semmoinen, kannustetaan, että ihminen lukisi ennen mitään selityksiä kuitenkin sen koko Raamatun, että tärkein taito tietyllä tavalla Raamatun lukijalle on semmoinen hyvä sisälukutaito, että ymmärtää luettua.